vanhempien rooli on lähinnä olla luokassa opiskelussa mukana. Eli he opiskelee mun ekaluokkalaisten tavoin suomen kielen tunneilla ja matikan tunneilla oppilaiden mukana. He pääsee tutustumaan suomalaiseen koulukulttuuriin, suomalaiseen peruskouluun, näkevät miten Suomessa koulu toimii, heidän kielitaito karttuu ja kehittyy. هلا هون كل شيء يعني حلو ما اني ما اني حرام وعملته كثير كويس والانسه كثير يعني حبابه وما يعني في كل شيء كويس هون vanhemmat mukaan koulun ja työelämän hankkeessa on kyse siitä, että vantaalaiset maahanmuuttajavanhemmat voivat tulla hankkeeseen ja perusopetukseen opiskelemaan suomen kieltä ja myöhemmässä vaiheessa työelämätaitoja. Mä pääsin heti opiskelemaan ja sain työpaikka Mikkolan koulussa ja äidit mukaan oli aina apulainen, että he löysivät mulle sopiva työpaikka ja opiskelupaikka. Vanhemmat saa tästä itselleen verkoston. He ystävystyvät kurssilla ja he tulevat tutuksi lähitoimijoihin. Ei tarvitse viettää katveaikoja kotona yksin, vaan on paikka, johon tulla ja paikka, jossa edistää niitä omia tavoitteita ja oppia suomen kieltä. Neula. Neula. هلا هون تعلمت بعض الحكي الفنلندي يعني كتير كويس وعم بتعلم الخياطة وأصدقاء كتير يعني كتير أنا مبسوطة هوني. Mä olen tyytyväinen nyt, että mä en halua muistaa, minkälainen elämä mulla oli ennen, kun mä pääsin opiskelemaan äidit mukaan kielikurssiin, mutta kiitos paljon teille.